Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk, but I do not hear shit when I'm near them. Terve sinne kaikille. Vieläkin on ihan fiiliksissä, että 1000 ylitty. Nyt mulla on 1013 tilaajaa. Mitä? No anyway. Ootisitte kokeillut sellaista peliä kuin My Summer Car? Todella kova peli. Siis mä en ole päässyt kovin pitkälle sillä hiasella vielä mitään. Mutta kyseessähän on peli, missä sä niinku voit niinku korjata, tai siis tehdä sun kesärassistas niinku sellaisen tuunata siitä hyvän auton sun muuta. Mutta on siinä paljon muutakin. Sinä voit syödä makkaraa muun muassa, sitten juoda kaljaa ja viinaa. Ja ajaa tosiaan sitä hiaseen. Äsken mä yritin ajaa, kun mä sain hyvän vinkin, että kannattaa ajaa aina oikein, niin löydät baarin. Mä yritin ajaa, mutta mä vieläkään päässyt kovin pitkälle, kun mä ajoin sillä kolarin sillä hiasella. Mutta hyvä, kun ensimmäistä kertaa, tiedätkö, kokeilit sitä peliä. Mietit, että mikä hitto tässä pelissä oikein mittaa, kun mä pääsen ajamaan. Niin käsijarru päällä. Nyt kun se ongelma on hoidettu, niin nyt sitä ajaa liian lujaa. Että jos oikeasti ihmiset aiotte kokeilla tai kannattaa siis kokeilla My Summer Car, löytyy Steamista. On mennä todella kova peli, siis siinä niin kuin, mitä mä oon kattonut, niin porukka luukenut, niin porukka on mennyt jonnekin baariin, vetänyt kännitä sammunut jonnekin ja sun muuta. Mä oon ihan innoissani tässä pelissä, siis ei niin siltä, että voi vetää kännit, mutta siis niin kuin, tää on vähän niin kuin suomalainen GTA ilman aseita. Vaikka se on vaan niin kuin minä perspektiivissä, niin kuin, silleen, että niin kuin sun silmistä. Ja sitten siinä voi kiroilla kyrvän syyllä olla, että mitä kaikkea. Mä aion pelata. Harmi kun ei pysty niin tekee mitään videoita vielä, mutta katsotaan jossain vaiheessa. Toi on ensimmäinen peli pitkästä aikaa, mikä niin oikeasti on mun mielestä niin tosi hyvä. My Summer Car. Huheja. Kannattaa kokeilla. Ja sitten osa se teistä siellä, ehkä joku yksi tai kaksi, on kysynyt sitä, että tuleeko minkäänlaista spessua 1000. Tulee. Mä oon vielä kahden vaiheella, että minkälainen se on. Siellä jengi kysyy, että voisiko syödä jotain tulista. Katsotaan, sano lääkäri. Joo. Mutta joo, kiitos tosiaan, että katsoit tämän videon. Mä oon vieläkin täällä ihan sekasin tyyliin. Kiitos, että katsoit videon. Me nähdään tulevien videoiden merkeissä. Se on moro.